Eettisyys tiedon tuottamisessa sosiaali- ja terveysalalla. Sirpa Kaukiainen, lehtori, Lapin ammattikorkeakoulu. Sosiaali- ja terveysalalla tuotetaan paljon tietoa potilasjärjestelmien ja asiakasjärjestelmien kautta. Sosiaali- ja terveydenhuollon tiedon hallintaa kehitetään valtakunnallisesti. Kun tietoa kerätään paljon, sitä pyritään hyödyntämään asiakkaiden ja potilaiden henkilökohtaisen hyvinvointiin ja elämässä pärjäämiseen, potilas- ja asiakastyöhön sekä sosiaali- ja terveydenhuollon johtamiseen ja tutkimukseen. Tämä tarkoittaa sitä, että erilaisissa tietokannoissa olevan tietoa täytyy analysoida, tulkita ja jalostaa niin sanotuksi tietämykseksi, jonka avulla palveluja voidaan kehittää niin, että asiakkaiden ja potilaiden hyvinvointi ja terveys lisääntyy. Jotta tätä tietoa pystytään tuottamaan osaamiseksi, tietämykseksi, on tärkeää, että kirjattu tieto on läpinäkyvää, yhteismitallista, vertailukelpoista, ajantasaista ja helposti saatavilla olevaa. Sosiaali- ja terveysalan tiedon keräämistä ohjaa useat lait ja asetukset sekä ohjeet ja suositukset. Keskeisimpiä lakeja sosiaali- ja terveysalalla on laki potilaan asemasta ja oikeuksista sekä laki sosiaalihuollon asiakkaan asemasta ja oikeuksista, tietosuojalaki ja sosiaali- ja terveysministeriön asetus potilasasiakirjoista. Lisäksi on ohjeita ja suosituksia, joita on antanut muun muassa Etene. Sen lisäksi jokaisella ammattikunnalla on omat ammattialakohtaiset eettiset ohjeet ja tiedon kirjaamisen ohjeistukset on sekä sosiaali- että terveysalalle annettu. Valtakunnallinen sosiaali- ja terveysalan eettinen neuvottelukunta Etene on antanut 5 suositusta sosiaali- ja terveysalalle eettisestä toiminnasta. Ja tämä koskee myös tiedon keräämistä. Ensimmäinen niistä on: sosiaali- ja terveysalan toimijat kunnioittavat asiakkaidensa ja potilaidensa ihmisarvoa ja perusoikeuksilla. Kirjaamisessa tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että potilailla ja asiakkailla on itsemääräämisoikeus. He voivat vaikuttaa siihen, mitä asioista heistä kirjataan ja mahdollisesti mitä jätetään kirjaamatta. Kirjaamisessa tulee olla aina tavoitteena sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaan etu. 4. suositus koskee sitä, että me ammattihenkilöt vastaamme itse työmme laadusta. Kirjaamisen eettiseltä osuolta voisi ajatella niin, että meillä on käsitys siitä, mitä on hyvä kirjaaminen. Johtamisen tasolla hyvä hoito ja asiakkaiden palvelu edellyttää vastuullisia päätöksiä ja toimintakulttuuria. Tiedonhallinnan kannalta ajateltuna se tarkoittaa sitä, että päätöksien ja rakenteita kun muutetaan, niin taustalla on luotettava tieto ja se, että me osaamme analysoida saatua tietoa oikein. Työntekijätasolla eettisyys tiedon tuottamisessa. Tämä liittyy hyvin pitkälti siihen, mitä asiakirjoihin tuotetaan. Eikä ei ole ihan merkityksetöntä, miten asiakkaan tiedot sinne järjestelmiin kirjataan. Potilailla ja asiakkailla tulee olla tietoa siitä, mitä kirjataan ja mihin kirjataan. Ja asiakkaalla on myös, ja potilaalla on oikeus myös katsella omia tietojaan ja pyytää tekemään korjauksia virheellisiin tietoihin. Potilaan ja asiakkaan tietoihin kirjattavan tiedon tulee olla tarpeellista,
laajuudeltaan riittävää, selkeää ja ymmärrettävää ja virheetöntä. Asiakastietoja kirjoittaessa tulee huolehtia siitä, että asiakasta koskevat tiedot eivät ole virheellisiä, epätäydellisiä tai vanhentuneita. Ja potilaalla on todellakin mahdollisuus tuottaa itse tietoja järjestelmään. Kun asiakastietoja kirjataan, on hyvä muistaa, että asiakkaalla on oikeus pyynnöstä nähdä häntä itseään koskevat rekisteritiedot ja saada niistä jäljennökset. Ja hänellä on oikeus vaatia niiden tietojen mahdollista korjaamista. Sosiaalityössä, sosiaalihuollossa tietyissä tilanteissa tätä oikeutta voidaan rajoittaa. Miten tietoa voidaan kerätä ja tuottaa eettisemmin? Tutkimuksen mukaan 2 semmoista keskeistä aluetta on, joiden avulla pystytään kehittämään tiedon tuotantoa. Ensimmäinen niistä on tietojärjestelmien kehittäminen ja toinen on osaamisen kehittäminen ja työntekijöiden sitoutuminen rakenteellisen tiedon tuottamiseen. Vuonna 2019 tehtiin tutkimus sosiaalialan ammattilaisille ja heiltä kysyttiin nykyisistä asiakastietojärjestelmistä. Tutkimuksessa todettiin, että käyttöjärjestelmät ovat vakaita sosiaalityöntekijöiden mukaan, mutta ne eivät antaneet tukea oman työn hallinnalle eikä monialaiselle yhteistyölle asiakkuuksien hoitamisessa. Vuonna 2020 keväällä tehtiin tutkimus sairaanhoitajille, kätilöille ja terveydenhoitajille. Ja tämän tutkimuksen mukaan hoitotyöntekijät kokivat omat asiakaskirjauksiin ja potilaskirjauksiin liittyvät taidot hyvinä, mutta hoitotyön yhteenvetojen sekä saaminen siitä tietojärjestelmästä sekä tiedon kulku eri organisaation välillä on kangerrellut. Tämä syksy on osoittanut, että tietosuoja ja tietoturva potilastietojärjestelmissä ja asiakastietojärjestelmissä tarvitsee tehostamista. Todennäköistä onkin, että tänä syksyn aikana tietoturvaan ja tietosuojaan tullaan tekemään tarkennuksia. Jotta tietoa voidaan tuottaa eettisesti kestävällä tavalla, tulee kiinnittää huomiota kirjaamisen osaamisen kehittämiseen ja se, että työntekijät sitoutuu rakenteelliseen tiedon tuottamiseen. Sosiaali- ja terveysalueella tiedon tuottamiseen liittyvää koulutusta tarvitaan, jotta näitä laadukkaita ja kustannustehokkaita palveluita voidaan tuottaa organisaatioille. Rakenteeseen kirjaamisen sekä tietoturva- ja tietosuojaosaamiseen tulee kiinnittää huomiota sekä perus- että täydennyskoulutuksessa. Muun muassa tuo 2020 tehty tutkimus sairaanhoitajille, kätilöille ja terveydenhoitajille toi esille sen, että täydennyskoulutusta rakenteeseen kirjaamiseen tarvitaan. Osaava ja tiedon tuottamiseen sitoutunut henkilöstö tuottaa tietoa eettisesti ja asiakkaan ja potilaan oikeuksia kunnioittaen.